asiat oli eilen, mä katselen teitä tuolta korkealta ja anna ihmisille onnea turvaltaa. Hola, meikäläisen nimi on Jon Eloks ja tervetuloa uuden videoparin. Tämä videoaiheena on korvapuustipäivä 2022. Joo. Tänä on sitten joku korvapuustipäivä. Pitäis syödä korvapuusteja, mutta mä en saa. Töissäkin jotkut pääsi syömään, mutta minä en, koska mä lähdin siivoilemaan. Joo. Mä rupesin oikeesti ihmettelemään, että hetkonen. Miksi? Toi metsäleiri kakkonen. Se vähän muuttui vähän niin kuin huumoripuolelle. Demonit rupes puhumaan toisille. Ella ja Helmikki julkaisi tänä uuden video, pitäisi katsoa se ja sitten jossain vaiheessa voisi pelistriimata. 8 pateviltiin, 9, tai niin en mä tiedä. Katsotaan mihin pelistriimi alkaa. Jos mä jaksan pateviltin jälleen pelaa, niin mä pelaan kodia. Jos saisi yhden toivomuksen, minkä peli konsoli haluaisi voittaa, vasta ensin kysymykseen tietysti. Ja täynnä tietysti voittaa, jos saisi 100 euroa arvasi pelipaketin. Palkinto sisältyy. Valitsemasin pelikonsolin arvo 530 euroa 4 ohjaina. Arvo 260 euroa, 3 peliä arvo. Ja. En mä tiedä, miettisikö. Osallistuu, mutta
En mä tiedä, onks toi. Huijausta tai jotain. Sun kanssa siis on vapautta kantaa. Tänään tulee telkustoon Robinin täydellinen iltaohjelma, jossa meitsi on mukana millä videolla. Halusitte nähdä Robinin mun kanavalla etenkin pidempään se uraaneet varmasti tiedä, kuinka suuri rooli Robinilla on ollut mun uran kannalta 9 vuotta sitten. Tein kaverista hassutteluvideoita nettiä ajatellen, että enää mä tuu koskaan tapaamaan Robinia. Tästä sinä nyt olla yllättävän syvällisiäkin keskusteluja käy niin Robinin kuin muiden vieraiden kanssa ohjelma tulee vuoksilta kello 21.00. Roni Pak! Huomenna ja torstai ja perjantaina katsotaan sitten Halloween. Joo. Mutta joo, se on moro.